Joo, myöhäiseksihän se tämäkin ilta meni. Ventti soi roskaa välissä, sieltä löytiin paineensäätimestä yksi roska ja sitten syöttö jäi päälle. Ja se on ihan normaalia vanhojen koneiden kanssa, että niitä tulee ja semmoista tää on. Mutta toimiva kone tuostakin tuli. Ponsse S15 ne muutettuna yhdistelmäkoneeksi niin Ketosen kouralla. Tässä koneessa nyt erikoisuutena on, että isäntä tekee siitä yhdistelmäkonetta. Laittaa Ketosen 51 kouraa kiinni tuohon. Olen itse tehnyt tuon kuormatila niin irrotettavaksi ja ensimmäistä kertaa nyt uusilla kahvoilla lähdetään ottamaan sitä kuormatilaa tuosta pois kyydistä. Ja sitten sen jälkeen laitetaan se motopää tonne tukkikouran tilalle. Hyvät rappuset on. Jotain häikkää? Joo, ohjaus oli kato nurinpäin. Ohjaus oli väärinpäin. No sehän onnistuu tuosta näytöstä kääntämällä se toisin. Joo, se kääntyi jo. Noniin, kääntyi jo. Ovikin. Onko siellä ovianturi paikalla? Ei siinä ole. Ohjaustakaan ei varmaan ole virtoja säädetty millään lailla. Kun se on hätäinen, mutta... Nyt ei ole aikaa säätää. Nyt halutaan motopää kiinni. Vielä kun näkee jotain. Niin. Niin ja sitten kun kaikki kiinni on helpompi testata sitä sitten kun pääsee tuonne oikeasti rymistelee. Nimenomaan. Eli alkuperäinen kuormatila, mutta isäntä on tosiaan laittanut siihen vähän niin kuin pikakiinnikin, että se lähtee tuosta kouralla nostamalla ja pystyy nykäisemään sitten. Kahdessa osassa ne lähtee pois tuosta. Varsin hyvä idea. Saa ihan kunnon yhdistelmäkoneen tehtyä ajokoneesta varsin pienellä paikalla. Ja kuormaajaakaan ei ole vielä säädetty, että se vasta sen verran kokeiltiin, että se toimii. Ottaa. Kato, kappas vaan. Kyllähän sen siihen saa jäädä. On kyllä hyvä idea. Motokäytössä energiapuumettällä, niin onhan se monin verroin helpompi työskennellä, kun ei ole tuota kuormatilaa edessä. Sitten hänellä on pieni tommonen U-profiilipalkki hitsattu tuohon kuormatilaan, josta pystyy kouralla nappasemaan kiinni ja nykäisemään ton etusermin tuosta pois tapeiltansa. On hytti niin huurussa, ettei meinaa ukko nähdä yhtikäs mitään. Siinä saa vähän taiteilla, että sen saa tuosta lähtemään. Voi että kun olisi joku tarkka nosturiohjaus tuossa, niin muuttuisi liikkeet jouheviksi. No onhan nuo. Se otti sitä eteenpäin, niin toivon mukaan hän siitä hyvin se yrittää tuosta nappaamaan tuosta sermistä kiinni. Koura tai puomi alkaa jo aika taitettuna olla. Onnistuu. Joo, lähti. Eikö oo kätevää? Ajokoneen muuttaminen motoksi noinkin äkkiä.
No suurempi työhän se on se kooran saaminen tuohon. Tai se ketolaisen kiinni, mutta ei, no eipä sekään. Käydään hakemassa, me mennään tekemään viimeiset kytkennät siihen ketoseen, sit haetaan se tuolta hallista ja laitetaan koneeseen kiinni. Niin sen jälkeen pääsee jonkun verran niitä joutuu säätämään ja katsotaan sitten miten se saadaan pelittämään. Mettää ei tänään päästä, mutta ehkä joku puu saadaan tuosta, että pystytään vähän puimaan sitä. Hyvä! Ja täällä nyt ollaan tämä ketosen kouran ääressä ja kytkentä on vielä puolessa välissä kesken. On siellä, kato, pohjaväriä on sinistä. Siihen on maalattu päälle punaiseksi se ketonen. En tiedä, onko tehtaalla asti tehty. Keto kuitenkin lukee tossa päällä ja itse asiassa tässä suojakopassa ei edes ole sinistä pohjaväriä. Ei ole muussa kuin tässä etuterässä. Voi tietenkin olla, että tämä on vaihdettukin tää etuterä jossakin vaiheessa tähän kouraan. Muuten se näyttää olevan ihan punainen väritänsä. En tiedä mistä koneesta 97 vuoden koura se näyttää olevan. Niin, tästähän tulee varsin hyvä tuo ponssi. Tässä on tää sähkökoppa. Meillä vielä työ alla. Sinne tulee kouramoduuli omassa kytkentärasiassansa, jossa on läpivientejä kaikille noille keloille. Niitä voidaan joko laittaa nämä yksittäiset venttiilipiuhat omilla läpivienneillänsä tästä niin kuin on tehty, tai sitten voi käyttää isompaa läpivientiä, jossa on tiivistessä useita reikiä, niin yhdestä läpiviennistä vie monta piuhaa sisään. Tämä on itsessään se moduulin piirilevy. Samantyyppisiä riviliittimiä, mitä on tuttuja vaikka esimerkiksi Epekin tai Motomitin kouramoduleista. Tämmöisiä, että mettässäkin näiden kytkeminen onnistuu vaikka puukon kärjellä. Siinä on vähän niin kuin haettu, että se olisi mahdollisimman huoltoystävällinen. Ja kun ei mitään pinnejä mihinkään piuheen päähän kuitenkaan siellä mettässä pysty laittamaan, kun kenelläkäs niitä on mukana. No, minulla nyt jotakin pinnejä kulkee aina taskun pohjalla, mutta niin nimenomaan sitä on haettu, että piuhojen vaihtaminen olisi mahdollisimman helppoa, kun antureita tai venttiilipiuhoja joka tapauksessa jossakin vaiheessa niitä aina joutuu sitten välppäämään ja vaihtamaan. Niin tuosta ne pystyy vaihtamaan. Ja tuolla on sitten kaikki herkämpi elektroniikka on sitten piirilevyn toisella puolella tuolla pohjaa vasten suojassa tiivisteellä tiivistetty, että se on vesitiivis siellä. Tarkoitus ei ole, eihän nämä nyt sähkökytkentärasiat ikinä täysin upotuksen kestäviä ole, mutta hyvinkin pitkälti roiskeen kestäviä. Ja joku se vielä omassa peltirasiassansa täällä sisällä ja piirilevyssä on vielä tiiviste ja lakkapinnassa, niin pitäisi pysyä kosteus poissa piirilevystä. Ja lämmetessänsä kuitenkin käytössä niin joku 30-40 astetta, mikä tonne saattaa piirilevyllä tulla parhaimmillaan, niin sehän kuivattaa sen laitteen sitten, jos on päässyt kaikista näistä varotoimista huolimatta vettä sinne levylle, niin ne on toiminut varsin hyvin. Puhelin soi. Nyt en kerkiä vastaamaan. Joo. Tämän näköinen koura. Läppärikin siinä päällä oli. Minäpäs kytken nämä loppuun tästä, niin kun tuo kone ponsse tulee ulkoa tähän pihaan. Katsokaapas tätä, onko nerokas pikakiinnike. Siinä on ihan perus traktori vetovarsia, nämä kuulat tuossa riipukkeessa ja puomin päässä sitten vasta kaliskat. Katsotaan miten se menee paikalleen. Ei se taida oikein tuota hytistä nähdä mitään. Letku kun on kiinni, niin sen saa rotaattorilla käännettyä suoraan. Mutta eikö ole nerokas systeemi? Näin se napsahtaa. Uskomaton. Tässä saattaa olla pientä hässäkkää nyt. Ei se mitään. Oi vittu, että mä oon noukkuja. Pitäisikö sitä heti säätää vähän hitaammaksi? Aloitetaan sillä ensin. No niin. Itse asiassa nyt siellä on, no joo, siellä on nyt 2 käyttäjäprofiilia sille motopäälle ja kuormaajalle. Joo. Niin. Mehän oikeastaan halutaan niistä molemmista säätää liikkeitä hitaammaksi, mutta tehdään nyt vain tänne Nosturi ensin. Niin, no siis kaikki asetukset on käyttäjäprofiilikohtaisesti. Tarkoittaa, että nyt kun meillä on tää ketoprofiili,
niin sillä on omat nosturille on omat säätönsä siinä ja sitten kun vaihdetaan tukkikouraprofiiliin, niin sun täytyy ne säätää uudestaan. Ja todennäköisesti varmaan haluatkin pikkusen erilaiset säädöt sinne laittaa. Joo. Alemmasta syöttää niin kuin oikein eteenpäin ja ylemmästä taakse. Kummin päin haluat ne siihen. Niin. Minä pitäisin näin päin. Mutta se on vaan minun mielipide. Kyllä siihen oppii, kun sen opetellaan nyt sitten kaikki kerran. Aha. Oppi. Oppi. Tuossa nappi piti olla saha. Keskimmäinen nappi, joo. Sehän toimii. Ottaa ihan hyvin koneesta tehoa ilmeisesti. Kyllä se. Vaikka on sellainen isompi kuristin, että Niin. on tuplattu öljyn tuotto, niin edelliseen koneeseen verrattuna. Koetapa vähän syöttää sitä pidemmän. No sehän kulkee. Mistä me tiedämme mikä on oikein mitta? Meidän pitää kalibroida pituusmitta. Pistä nyt yhdellä reilulla sahauksella siitä poikki. Vain ainoastaan yksi sahan painallus. Noin. Ja nyt pysyt siinä paikalla, niin käydään mittaamassa tuo pölli ja syötetään sille se mitta. Joo, myöhäiseksihän se tämäkin ilta meni. No ei sinänsä, ehkä jos 8-9 aikaan tässä ollaan, mutta siinä säädeltiin jonkun aikaa ja oliko siellä venttiilissä roskaa? Joo, venttiilissä oli roskaa välissä, sieltä löytiin paineensäätimestä yksi roska ja sitten syöttö jäi päälle ja semmoista, mutta se on ihan normaalia vanhojen koneiden kanssa, että niitä tulee ja semmoista tää on. Mutta toimiva kone tuostakin tuli. Ponsse S15 ne muutettuna yhdistelmäkoneeksi niin Ketosen kouralla. Pistäkää videolle peukkua ja kanavaa tilaukseen. Hyvää viikonloppua ja pitäkäähän toisistanne huolta.